tässä Suomen tekemä osuma varsinaisella peliajalla Aatos Koivun lavasta ja 22-16 Mitja Jokinen, Juho Keinänen tässä syöttöpisteille viivasta kuti ja Aatos Koivu lapioi tästä maajoukkueuransa ensimmäisessä pelissä myös ensimmäisenä maalin ohi Matias Marikin. Tämä osuma se pysyi pitkään ainoana taululla, kunnes aivan sitten vasta ottelun lopussa, kun 6 sekuntia oli jäljellä, niin ilman maalivahtia Tsekki onnistui tasoittamaan. Oskar Lisler maalin tekijänä, syöttöpisteet Jakub Heschille ja Peter Sikoralle. Kim Saarinen torjui likimain kaiken, mutta tätä ei kuitenkaan sitten onnistunut. Sikora tuo kiekon hyökkäysalueelle, Suomen puolustajat pääsivät torppaamaan kiekon lavasta. Hesch tulee toisesta aallosta, ampuu, rebound kiekko jää peliin ja Lisler pistää tasoihin ainoastaan siis 6 sekuntia ennen päätöstä. Ja tässä nähdään sitten voittolaukauskilpailun ratkaiseva osuma Aatos Koivun lavasta. Se on maaginen veivaus Matias Marik toiselle kentälle ja Suomi ottaa tästä voittolaukausvoiton pitkän kaavan kautta. Numerot siis 2-1 ja ne ovat päätöslukemat täällä Hämeenlinnassa U18 5 turnauksen avausottelussa. Maalivahti Kim Saarinen, esitit kyllä upeita torjuntoja läpi ottelun. Kerro alkuun vähän fiilis. Lennart Petrelin kanssa. Lennu, hieno kiekkoilta Hämeenlinnassa on saatu päätökseen. Mikä sulla jäi tästä semmonen päällimmäinen fiilis tästä illasta? Kyllähän nämä muutamat valopilkut tuolta Suomen joukkueesta niin nousi päällimmäisenä esiin. Ja tietysti tuo hyvä puolustuspelaaminen. Vähän ehkä vielä varovasti sanottuna, että siinä oli, tai sanotaan, että sen päälle on hyvä rakentaa, että ei varmasti niin kuin kaukana täydellisestä, mutta erittäin hyviä elementtejä ja siinä on varmaan ensimmäiset jutut. Hyvä. Meidän on aika kiittää tältä selostamosta Nuutti Vihtilä, Lennart Petrel ja tästä sitten mennään eteenpäin. Kuten tiedetään, niin tuhtikiekkopaketti on tulossa ja tuhtikiekkopaketti jatkuu sillä, että seuraavaksi esitetään naisten Eurohokituurin koosteottelusta Suomi-Tsekki. Nyt selostamo hiljenee. Kiitoksia teille seurastanne. Moi moi! Mikä jännitysnäytelmä?